mutta mitenkäs mä en itse sanoisin, mutta meidän toi likaa kaivo, niin se on no kyllä heks kyrväsyyllä. No kyllä heks kyrväsyyllä. Mutta jatketaanpa. Mulla nyt tämä tähdipäiväs ohjelmatoimisto on Vellu hoitaa mulle keikat kaikki. Vellu on vitun kova jätkä. Se hoitaa mun kaikki keikat. Sulla on vissiin Nivalan tuiskulla saa keikka ensi kuussa. Oot semmosten niinkin isojen nimien kuin Eeppi P ja Kaptaan Jakin ja T.J. Boboa lämmittelijänä. Soittamassa olen niiden kanssa. En ole lämmittelijä vaan soittaja. Heh, ne voi lämmitellä mua. Vaan mitä joo, viikana. Joo, ja sitten sinne kaikki kansa saa tulla. Nuoret tytöt eri toten pääsee sisälle Rauski erikoispassi luvalla. Ja tulkaapa sinne, niin... No mikä on sun seuraava tavoite? 100 kipinää. Tarkoitan niinku keikkapaikkoja, että mitä tuiskulla jälkeen? 100 kipinää. Se voi ajatella tällaista niinku kato syvällisemminkin tänään 100 kipinää. Että kun homma menee niin, aina kun mä biisissä laitan yhden sanan, niin se on 1 kipinä. Mulla on monessa biisissä ainakin yli 100 sanaa. Ja se on niinku semmonen kato, että kun 100 kipinä on aina se raja, milloin niin naisen sydän tavallaan vähän niinku helttyy. 98 ei riitä, 99 ei riitä, 100 kipinä. Ja sen jälkeen kun tulee 100 kipinä, sä oot vittu kuukku. Sä oot vittu He-Man. He-Man, minulla on voimaa! Tääpä kalleekin, kylmä puhasi. Vittu sen jälkeen niin... Pitkätäpäli. Tiedätkö mikä luku on tärkeä elämässä? No mikä? No arva, laita 1 luku. No vaikka 100. No sekin on ihan hyvä luku. Mutta siinä pitää laittaa 1 0 perään. No se on 1000. 1000 naista. Joo se on luku. Ja ei mulla nyt kovinkaan hyvää oo siitä se. Se on vittu 1 0 0 0. Ja sä ajattelet sillä lailla, että ne on 0. Mutta siinä se 1 ei. Se on aika kova juttu. Ja mulla on uusi levy tulossa, niin 100 kipinää. Kertoo minun rakkaudesta tein naisiin. Teidän on syytä ottaa se kuuloon. Kuule, pitää tässä jo vähän lopetella, mutta tänään haluat sanoa vielä Alivieskan paikallisradion kuuntelijoille. Haluan sanoa, että tuiskulla viestitään kuetta. Ja tuota 8. Tai tarkoittaa 15.7.